is turning to. At least tell me who the other one is. This can't be true. My own brother. I didn't want to shock you. You were abroad for so long. Noniin. Watch out, this is the one and only last one for the day. Miks mä sanon tuon englanniksi? Se oli ihan dorka olosta. Sano suomeksi. Joo. Mitä alkaa? Joo. Kaikki hepenassu. Joo. Hei, tervetuloa Päätö-TV:ssä. Tervetuloa Päätö-TV:ssä. Tänään tehdään suomalaista TV-historiaa. Sulla me ollaan viritetty nyt tää Steven Spielbergin tuotantolaitteisto ja Walt Disney Production, niin mitä muuta tästä voi tulla? No siis, ja meillä on tämmönen uusi saippuaopera tähti täällä. Miten mä arvasin, että tää tulee? Sä voit luulla. Huikeat näyttelyt äsken tänne. Joo. No mut eikö se mene näin, että jos vetää överiksi, siis pitää vetää kunnolla överiksi. Jos menee jokin mukaan, niin sit pitää lähteä täyden liukutaklauksella. Koska muuten, mitä muut vaihtoehto? Sitten se toinen vaihtoehto on, että joo, että sä uskot tasaisen vaihdon taulukoihin, otat jotain näitä bonuspisteitä, juot laittiin kokista. Se on ihan sama, kun kävisi sadetakki päällä suihkuun. Jos mennään, niin mennään sitten liukutaklauksesta, ei mennä ollenkaan. Pystytään kotona. Joo, siis mä kyllä arvostin todella niin vakuuttavaa työtä. Niin, että mulla on niinku luvassa ton jälkeen niin todennäköisesti joku osa esimerkiksi Shrek leffoissa tai jossain muussa vastaavassa. Joo, ei jatka näyttelijäuraa, se oli siinä, that's it. Okei, se tuli kyllä vähän yllätynyt, että olette Temen kanssa veljeksiin. Joo, niin ja että Ron Moss on meidän ehkä isä. Okei, Mutta kyllähän jalkapallojoukkoja, jos mä oon kumminkin vedetty Temen kanssa maajoukkoissa kuinka monta vuotta, niin sehän on veljeyttä, eikö se ole? Että sä voit olla henkisesti veljeä. Jos et saa veli sun pelikavereiden kanssa, niin... Kenen kanssa? Niin, exactly. Sitten pitää lukustaa johonkin sukupuupensasajatteluun. Joo, tää oli aika vahva aloitus tällä. Oli. Ota vähän vettä. Hei, mitäs kuuluu muuten? Siis hyvä. Sen verran, että mä sanoin, että toi lasia, mistä sä juot, niin sehän on doping-testissä se kusimuki. Okei, joo. Mä päätin, että on hyvä semmonen pieni. Mä tein tämän taas vaiheessa. Joo. Voi tästä tulee niin tyhmä jakso. Koska, siis onko kamera päällä jo? On. Siis mitä kuuluu? No sanotaan, että huomisen jälkeen, jos saadaan pisteet, niin kuuluu aina parempaa. Että musta niin kuin meidän pelit on kääntynyt parempaan suuntaan loppukaudesta, joka on hyvä asia. Että vaikka mä oon aina sitä sanonut, että eihän me olla täällä rakentamassa yhtä joukkuetta tai yksi peli saa muuttaa sitä, koska me ollaan rakentamassa seuraa. Mutta kyllähän sitä, se on ihan selvä asia, että maanantaina tuntuu aina paremmalta, jos joukkue on voittanut sen. Totta. Niin, ja tässä on nyt kaksi tepsimatsia viikon sisään. Niin puhuit tuossa, niin ehkä jonkunnäköisiä asetelmiakin pääsee niin, tulemaan paremmin. Siis jalkapallossa yleensä, niin se on ihan selvä asia, kun sä pelaat jotain vastaan siinä kentällä, niin siitä tulee jännitteitä. Ne pitääkin tulla. Mä itse olen mielelläni luomassa niitä. Mutta sitten se juttu onhan se, että niin tavallaan niin unohtuu sen takia, koska sun seuraavan kerran pelaat se samaa joukkoa puolen vuoden päästä. No nyt kun sä pelaat, olisi sitten joskus kapissa välierät on pelattu silleen, että sä pelaat viikon sisään samaa, tai eurokapeissa, jossa sä pelaat samaa joukkoa vastaan niin lyhyen ajan päästä. Niin on hirveän tärkeä esimerkiksi ne ensimmäisen ottelu, viimeiset hetket, mitä siinä tapahtuu, siinä joku juttu, joku niin kuin, mitä sä sanot, joku taklaus tai muu, se voi antaa ihan eri merkityksen siellä seuraavalle pelille. Totta. Se ei unohdu, se on. Mutta mä uskon, että meillä on tarpeeksi niin kuin intoa, osaamista ja sellaista kulttuuria, että se palvelee enemmän meidän tyylistä joukkuetta sitten. Uskotaan siihen. Toivotaan, joo. Alkuun. Todetaan tärkeää, mutta sä pääsit aika hyvin vetelemaan Mikluun tuossa puskista tuossa. Oliko se talvea vai kevättä vai mitä se on? Talvea kevättä, viimeiset 30 vuotta. No ihan se. Mutta siis puhutaan Päätö-TV:stä. Sinänsä oli itse asiassa hyviä kysymyksiä, eikö? Puhutaanko me taas Miklun äitistä tässä? Voidaan me puhua Miklun äitistä.
Mitäs, tiedätkö mitä Trapatonille kuuluu? Pass. Joo. Niin Miklu tässä heitteli sulle jotain takaisin. Okay. Ei nää ole kyllä niin pahoin, mä oon vähän pettynyt. Mistä sä tiedät vielä? No, kyllä sä tiedät, että siis Miklu tyypillinen kaveri. Että okei, se syö yhden Toblerone ja menee johonkin sosiaaliseen mediaan, sitten se uskaltaa laittaa jotain, mutta sitten kun ollaan tälle TV kanssa, niin sitten yhtäkkiä tuleekin sellainen maitopoika, että eihän sieltä mitään järkevää silloin tule. Mitäs muodot te asuitte Miklun kanssa tuolla Lontossa? Kauan te asuitte tässä? No silloin kun Miklu teki, selkeästi hänellä oli se tilanne, että pelasi Chelseassa silloin ja oli Birminghamissa lainassa ja siinä meni jalka, se oli 8 kuukautta joutui kuntouttaa, niin sillä ei ollut sillä hetkellä niin kuin asuntoa tuolla, niin sanoi totta kai, että se voi asua siellä mulla aina sen aikaa, että saa sen kuntoutettua jalkansa. Mutta sehän on niin kuin, pelikausihan on sellainen, että silloinhan se teta-ammatti on siellä, se on aika. Milloin tässä kämppis Miklulla? Epäsiisti, äänekäs, kyseenalainen, hyvä kämppis. Sehän on hyvä jätkä. Se on paljon ajattelevampi ja fiksumpi kuin miten sen sosiaalisen median kommentit antaa ymmärtää. Sillä oli paljon sellaisia hyvin maailmaa syleileviä ajatuksia ja muita. Joo, Miklu positiivinen jätkä. Todellakin. Ja hyvä jätkä. Hyvä jätkä. Niin, mitä sä käskin kysyt? Siihen alussa ainakin nyt vastauksia, että onko ne vihreät kuulet niin oikeasti teknisesti hyytäviä vai ei? Se on täystä valetta. Mikael Forssell, jos on joku lakko, niin se on lakko. Ei sitä silloin itselle voida valehdella. Ja se on ihan sama, kun sä yrität valehdella itsellesi, että joo, ettei sun hiukset ole mukaan punaiset, sä oot porkkana. Tämä on asia on selvää, että vaikka kuinka maalasit niitä, porkkana on porkkana. Niin, täällä itse asiassa Miklu käskikin kysy sulta, että miksi et sä myönnä olevas punapää? Mutta se näkee, kuinka patooma sillä on, että se yrittää niinku syöttää se jollekin toiselle, jos sillä on itsellä joku huono fiilis. Mä oon ihan ok, minkä näköinen, kokoinen, mitä muuta. Mä oon ihan ok sen kanssa. Et jos sulla itsellä ongelmia, niin vuorata ne, kerro ne, myönnä. Denial is not a river in Egypt. Me voidaan auttaa. Päätö teille välittää. Puhu meille. Puhu siitä. Kysyin muun muassa sellaista, että kuinka muotitietoinen sä omasta mielestä oot? Hei, siis no tietenkin se, että se on tunnettu fakta, eikä sitä sovi kieltä, enkä mä halua kieltää sitä, mutta valittiin sitten tosiaan Kristallipäällisissä, niin 6 vuotta seura huonoita pukeutumista pelaajaksi. Katsotaan nytkin noita biisiä. 2 vuotta sen jälkeen, kun mä lähdin pois. Mutta tää on ihan hyvä, hei. Maharichi, erittäin ok. Tämä on just tätä tyypillistä. Meillä on näitä jätkiä, just, jotka katsoo kaikkia lehtiä ja yrittää kopioida, että muut hyväksyisi ne. Yeah. Mä aina sanon, että don't follow trends, make them. Tämä tulee joskus vielä muotiin. Joskus vihreät, maharitsit ja punainen punapaita, ne on niin tulevaisuudessa. Sitten on aina kukaan. Paitsi sinä. Niin, just näin. Ja hei, mä oon tässäkin niin kuin sinut sen kanssa, miten mä oon ja miten mä kannan ne. Sehän on se kaikkein tärkein, eikä se, että minkä merkkinen joku on. Näin se on. Oliko täällä mitään muita Miklut vielä? Ei tos, voi se, tulla mitään tämän järkevämpää. Se on näyttelijä jutusta jotain kyse, mutta se on tulikin tosiaan. Joo. Mehän oltiin samassa joskus aikoinaan, niin tällaisessa leffassa kuin FC Venus. Siinä fudis. Niin, kyllä mun täytyy rehellisesti myöntää, että sit mä niinku itse ajattelin, että tämähän meni ihan ok. Sitten mä käin sen jutun, niin se oli ihan katastrofi oma suoritus. Joo, mullakin käy usein semmoinen, kun katsoo näitä päätöteillä juttuja. Tuleeko sellainen jälkeenpäin sellainen? Ei, no siis mä oon ottanut alusta asti semmoisen ajatuksen tähän taustalle. Hyvin sä oot photoshoppannut itsesi. Niissä sä oot ihan erinäköinen. Hei. Joo, en mä sellaista. No puhu, kerro nyt kakista, jos sulla on jotain. Mulla on niin paha olla. Tämä menee tunteisiin näköjään. No. Hei, puhutaan futiksesta ihan hetki tässä välissä. Niin, jos... Sitä kaikki on, mulla on mitään annettavaa, että mä kerron kaikki, mitä mulla on annettavaa. Tähän jätkällä on aika pitkä ja komea ura tuossa. Kiitos. Komea. Niin. Mutta, kaikki on suhteellista. Niin, siis ura oli ehkä komea, mutta pelisuoritukset oli aina ei välttämättä niin komeita. Mutta, muiden mielestä. Tuleeko mieleen jotain erityisiä huippuhetkiä? Niin, tietysti jos niinku muiden mielestä aina miettii, niin sehän saattaa aina uralla tuloksia. Jos miettii esimerkiksi, niin tiedät, kun esimerkiksi
pelasi hyvin tai huonosti, niin kaikkihan arvostelee sen. Mm. Ja mä aina, niin, jos miettii joku Iltalehdessä, jos pelaat hyvin ja saat leijonan päässä, pelaat huonosti ja saat lampaa perseen. No mä oon pelannut 69 aamaa, ottanut sen 11 maaliin ja saanut 100 lampaa persettä otteluarvostelussa. Haittaako yhtään? No ei todellakaan. Et se on oikeastaan sitä, että kun mä katon taaksepäin, katon niin sitä, mitä mä oon antanut omalle joukkueelle, mitä tuloksia on tullut, niin mä oon aivan äärimmäisen tyytyväinen. Et mun osaamisella ja potentiaalilla oleva kaveri niin antoi ihan varmasti kaikkea siitä, mitä pystyy. Ja toin ihan varmasti tulosta niihin joukkoihin, missä mä olin ja on ylpeä siitä. Siitä voi olla helposti samaa mieltä. No, sanoit 11 maalia maajoukkueessa muuten. Mä itse asiassa joskus tuossa Roirikassa, mitä se nyt oli vuosituhannen alkuun, just mietittiin, että äkähän on tehnyt ihan kauhean määrän maaleja niin suhteessa. Mutta et sä varmaan olitte yhtään tehnyt jalalla. No ei, se löytyy aika, jos mennään YouTubeen ja googlaan, niin sieltä löytyy hyvin erikoisen ruumiin osalla. Ensimmäinen tuli olkapäällä, sitten tuli syndillä, sitten tuli Gary Nevillellä, sitten ihan millä vaan sattui. Mutta sitten kumminkin, jos sä lasket sen, niin oli sitten HJK, maajoukkoja, valioliiga, Bundesliiga, niin mä oon keskimäärin tein jopa viidennes pelis maalit. Ja onko se sitten enää sattumaa, niin tahansa voi sanoa 450 pelistä, niin onko se sattumaa, niin todennäköisesti on. Ehkä jännittää olisi joskus, kun joku katsoi, että mistä kohtaa mä oon tehnyt kaikki maalit. Mä oon aina tehnyt ihan saman liikkeen. Ja mä oon aina tehnyt saman paikkaan. Okei, sitten että millä ruumiosaan se menee, niin sillä ei enää sivaisi merkitystä. Mutta statistisesti joissain kohdissa peliä ja joissain paikoista, esimerkiksi erikoistilanteita, tulee suuri osa maaleista. Niin. Mä ymmärrän, miksi tämä on niin ihmisille niin vaikea sitten ymmärtää, että sitä ehkä kannattaisi harjoittaa. Mutta onhan ne keskiolojen poikittaissyötötkin tärkeitä. Lateraali. Mut hei, kuinka paljon jätkä oikeasti kaipaa tuon kentällä? Sä oot 04 pelannut nyt jonkun verran silloin tällä. No siis tuleehan koko aika sellaisia, että miettii, että voisi pelaa vielä ja haluaisi pelaa vielä. Mut niin, että mä koin, että oli oikea aika sekä niin kun, mitä mä itse elämällä haluan tehdä ja noin poispäin, mutta musta tuntuu, että se potentiaali, mikä mus oli, niin oli aika pitkälti ulosmitattu ja pystyn auttamaan nyt muissa rooleissa, jos mä näen esimerkiksi tuon, mä tykkään hirveästi tehdä duunia niin kuin nuorten pelaajien kanssa ja siellä on tosi jännittäviä nuoria pelaajia, jotka, joilla on niin kuin mahdollisuus, ja mä tykkään siitä, kun niillä on vielä se pallo silmissä, että hei, että kaikki on mahdollista ja muuta, ja se on aivan huikea juttu. Ja en mä, jos mä teen 7 päivää viikossa 8-10 tuntia toimistotyötä, niin en mä niin kuin enää fysiologisesti pystynyt sitten tekemään sitä. Ja mä uskon, että se työ, mitä mä nyt olen tehnyt, tai tiedän, että se työ on tälle seuralle vähintään yhtä tärkeää. Että kaipuu kentälle on iso. Mä mietin sitä, että mä laitoin mun toimistoon tekonurtsin maton. Mulla voidaan mennä kattoa vai? No. Koska jos tuntuu siltä, niin voi siellä muutaman leukarin vetää aamu, kun tulee töihin. Mutta onhan noin vaikeimmat hetket, kun katsoo peliä ja sitten miettii, että siis kentällä ei koskaan niin jännittänyt muuta. Oli hirveän hienoa pystyä tekemään sillä, pystyi tekemään sen joukkueen sisällä niin viikon, vuoden, kuukauden aikana niin töitä. Nyt sä oot siellä niin katsomassa. Niin paljon vaikeampi rooli olla katsomassa. Niinhän monet muutkin on sanonut. Siis se on ihan hirveän paljon vaikeampi rooli. Sitten sä oot siellä, että joo. Niin, sitä mä itse asiassa menisin just kysyä vähän jatkokysymyksen. Kuinka vaikea se on esimerkiksi, niin tässä nyt on ollut vähän pettymyksiä esimerkiksi noin nymme-matsit sun muuta, kuinka vaikea se on katsoa sieltä, kun tekisi ehkä mieleen auttaa jotenkin niin kuin enemmän, mitä pystyy. Siis onhan se, jos sulla on täys tunnelataus johonkin joukkueeseen, johonkin seuraan, niin onhan se silloin, kun sä oot tavallaan, et pysty mitenkään tekemään sen tuloksen sillä hetkellä, mutta kai se on vaikea hetki. Mähän en pysty katsoa, mä en oikeastaan koskaan katso minkään niin sponsoreja, yhteistyökumppanin tai kenenkään muun kanssa peliä, koska mä haluan katsoa se silleen, että mä saan rauhassa jännittää, reagoida, olla. Ja et mä usein katson muiden pelaajien kanssa sitten tai jotain vastaavaa, mutta mä ottelupäivät on mulle pyhi, mä en tee silloin mitään duunia, mä en ole mitenkään mukana sitten ottelupäivän järjestämisessä, koska mä haluan itse keskittyä katsoa sen peliä ja reagoida niin kuin mä itse haluan siihen reagoida. Aivan. Se on ainoa päivä, kun mä teen töitä. Hei, sä puhuitkin vähän tuosta, että halusit elämään tässä jotain muuta, niin kuin, että mitäs
mitäs tulevaisuus tuo Aki Riihilahdelle? Muuta kuin Oskarit tässä. Mikä se oli se non-Oscars, niin missä tuli ne huonoimmat suoritukset? Raspberry vai? Joku tällainen. Tällaisessa skaalassa mä voin vaikka pärjääkin, mutta siis kyllähän mulla on ollut siitä saakka, kun mä valitsin tulla silloin mun kasvattajaseuraa 2009 elokuussa, niin kyllähän mulla oli ihan selkeä niin kuin tavoite, että mä yritän olla mukana tekemässä tästä seurasta niin hyvin johdetun ja olla niin hyvän seuran kuin vaan on mahdollista Suomen mittakaavassa. Ja me ollaan otettu isoja huikeita, ja kun mietin sitä elokuuta 2009, missä tilanteessa seura silloin oli ja versus se mihin nyt, niin mä oon äärimmäisen tyytyväinen. Mutta työtähän on ihan hirveästi. Me ollaan vasta otettu mun mielestä HJK seuran potentiaalista niin kuin hyvin vähän irti. Et meillä on ihan siis huikea määrä vielä töitä tekemättä. Et ei missään nimessä saa nyt niin kuin, muutaman mestaruuden jälkeen niin kuin miettiä, että tämä on mukaan, että tulisi mukavuuden halu, koska meillä on siis ihan kauhean määrä vielä mahdollisuuksia ja töitä jäljellä. Et nyt tällä hetkellä se on hyvä. Mä oon tosi niin kuin monessa mukana tässä seurassa ja iloinen siitä. Ja totta kai niin kuin sitten nyt 13 vuoden kiertolaiselämän jälkeen niin Suomen asettuminen on sit ollut sekin niin kuin sekin mielenkiintoinen ja hyvä haaste, että on oikeasti joku juuret, mistä on lähtenyt ja mihin on aina halunnut palata. Niin, mitäs nuo stadionhommat, mitäs niin sanoit, että on mennyt hyvin ja sun muuta, niin onko se ollut erilaista kuin mitä alun perin ajattelit? No oli se silleen, kun 2009 tuli, niin täällä ei ollut 10 vuotta tehty remonttia täällä stadionilla ja tulopuolella ei ollut juuri mitään. Ja nyt me ollaan tuplattu liikevaihto ja tappiollisessa firmassa, niin aikaisemmin tehdään huikea taloudellinen tulos joka vuosi, joka auttaa seuraa ja luo pitemään ajan edellytyksiä. Me ollaan rakennettu 3 tekonurmikenttää, me rakennetaan juuri kuukauden päässä nousee Pajamäkeen talvihallia, eli tuollaiset pitemmän ajan niin kun, näkymät seuralle on ihan erilaiset sitä kautta, että meillä on junioreille olosuhteita, meillä on jalkapallon ulkopuolista liiketoimintaa, eli 160 yritystapahtumaa vuodessa, koska mun vastuulla on kaikki pelien ulkopuoliset tapahtumat, niin meillä on siis ihan mieletön tuollainen niin kuin tukijalka, jota aikaisemmin ei ollut. Että olen tietenkin niin kuin, sanotaan näin, että oli silleen helppo tulla tähän hommaan, että oli paljon työtä tekemättä. Niin, mikä se hienompaa kuin, että on motivoitunut ja tekee sydämellään duunia. No, se on just näin. Mutta siis edelleen tuossa ihan sama juttu, niin me ollaan vasta pieni määrä siitä, mitä halutaan tehdä tehtyä. Kun tehdään pienillä resursseilla, niin silloin ei voida niin kuin haukasta liian isoa palaa, koska silloin jää useasti käteen niin kuin luu. Vaan pitää tehdä niin kuin järkevästi, suunnitelmallisesti, systemaattisesti. Yksi asia kuntoon, siirtyy seuraava ja seuraava asia kuntoon ja muu. Ja totta kai itse on niin kuin haluaisin, että kaikki olisi heti valmis ja haluaisin, että se mentäisi niin kuin näin pitkälle. Mutta se ei ole vaan niin kuin valitettavasti mahdollista, vaikka mä oon yrittänyt monta kertaa niin kuin väkipakolla viedä sitä niin kuin eteenpäin. Mutta se menee sillä aikataululla, niille on kaikille suunnitelma ja niitä yritetään kiiruttaa, mutta ei se ei ole, niin kuin sanottu, niin se ei ole, tätä seuraa ei ratkaista päivässä, tätä ei tehdä niin kuin lyhyen aikataulun voittoa ajatella, vaan tehdään sitä, että seuraavatkin yli 100 vuotta tämä seuraa niin kuin hyvässä kuosissa. Ja mun täytyy sanoa, että koskaan ei tämä seura ollut niin hyvä tilanne siinä pitkän aikavälin ennusteessa kuin tällä hetkellä. Että meillä on niin kuin asioita, joita me ollaan tässä kaikessa hiljaisuudessa tehty, jotka vaikuttaa tämän seuran menestymiseen ja onnistumisen edellytyksiin niin kuin pitkällä aikavälillä. Mutta edelleenkin täytyy sanoa, että ihan siis ihan hirveä määrä töitä tekemättä. Ja ainakin mitä mä luin, niin luin tuossa Facebookissa ja Twitterissä tai jotain, niin vissiin toi Bollis-keissi oli aika iso pettymys sullekin. Ymmärrän, että sä haluat tästä tehdä niin suoraan. Joo, no miksi se mahtaisi ensin mitään ihmeellistä on, että me halutaan, että mun mielestä on ihan selvä asia, että jos meillä on mahdollisuus saada yksi uusi ja yksi parempi olosuhde säästämällä 500 000 verovaksajien rahoa, niin miksei? Musta se on hyvä asia ja itse asiassa kaikkihan sitä kannattaa käytännössä tällä hetkellä, mutta se byrokratia ei toimi niin nopeasti kuin itse ajattelisi. Ja mä uskon, että hyville hankkeille on tilaus ja mä uskon, että sekin hanke tulee menemään eteenpäin, koska se on ihan niin kuin, jos katsoo niin kuin ihan lukuja ja rationaalisesti, niin kaikki, joka ikinen voittaa, kun se asia tapahtuu, mutta
se on tehty niin hyvin kuin pystytään ja katsotaan miten se menee eteenpäin. Mä uskon, että se menee eteenpäin. Mä uskon, että se menee maaliin. No. Luovuttaa ei ainakaan voi. Ei tietenkään. Tota niin, et olisi luovuttanut kentälläkään koskaan. Ei, luovuttaa nyt kabineteissa. Pelataan niin kuin 90 minuuttia vähintään ja sitten vähän sen yli ja sitten tulee aina seuraava peli, joka pitää sitten voittaa, jos ei näin mene. Nämä asiat on, niin kuin, kaikki ei ratkea hetkessä ja jos hävii yhden yksittäisen ottelun, niin sitten sarjaa aina pääsee. Totta. Hei, mä itse asiassa mietin tuossa eilen, että menee tämmöisen aika hyvän kauniin ympyrän tästä, kun päätytään vähän alkoi typerästä ideasta ja jätkä oli ensimmäisenä heittämässä Sorsalle kysymyksen siinä. Se oli se ihan selostanut, mä muistan hyvin. Siitä itse tulikin mieleen, että Sorsa kutsui sua kovan linjan kapitalistiksi tai jotain. Joo. Oletko sellainen? Eikö Seba mikään sun duuniharjoittelussa? Siis Seba ja Tapsa Heikkilä on mulla tällä hetkellä duuniharjoittelussa ja Timi Lahti. Ja me asuttiin lähekkäin ja sitten mä hain joka aamu Seban aamulla. Sitten se oli katsonut aina joku dokkari ja se on sellainen ajatteleva jätkä. Siinä menee patajumi niin helposti. Siis se on ihan siis sellainen, niin kuin, se on ihan loose cannon se jätkä. Ja niin kuin, se on tosi niin kuin, oikeasti käsittelyä. Sitten se on, niin kuin, se on jäänyt funtsimaan jotain juttua, että mikä on niin kuin, jonkun merkitys ja muu. Ja sitten sitä vähän liekittää. Niin, eihän se siihen menee niin kuin, koko viikko, vuosi, koko... Niin kuin, se menee vaikka aivan sekaisin. Ja sitten mä jotain liekitin sitä just joku kerta, kun se oli katsonut joku dokkari jostain Giantized-hommasta. Ja mä liekitin sitä ja se ei vieläkään toipunut. Raukka parka. Mä aina sanoin, että hei, mä pystyn tekemään tulosta. Totta kai sit, jos halutaan selitellä sitä jollain muulla, niin sit mä voin jutella sun kanssa. Mutta meillä oli huikea keskustelua. Mä tykkään tällaista tyypistä, jotka niinku miettii ja argumentoi, mutta ei aina kannata hei purra, vaikka joku muu vähän haukkuu. Josko mä vielä jotain, mistä mä voitaisiin jutella? No mä haluan sanoa sen verran, että musta on hirveän tärkeä, että tämä on hieno juttu, mitä te olette tehneet. Onnittelut ja iso kiitos, koska tämä on hirveän pidetty sekä fanien pelaajien, että kaikki kattoo. Ja jalkapallohan ja seuratoiminta perustuu siihen, että ihmiset ottaa osaa ja tekee asioita. Ja sitä kautta voi vaan luoda kulttuuri. Kulttuuri ei ole mikään sellainen, että joku antaa sen sulle, vaan se tulee tällaisten asioiden kautta. Ja tätä ne on parhaimmillaan nämä luo yhteisöllisesti, että hattu pois päästä sekin takia. No ehkä tuolla hiuksilla on parempi pitää se päässä. Mutta hei, se on iso asia ja musta on iso asia, miten aika moni ihminen on ottanut tämän seuran ja fanit on ollut iso osa luomassa sitä ja ilman sitä niin tämä homma ihan erilaista. Tätä ei ole sellaisessa muodossa kuin se on. Niin kaikki tällaiset yksittäiset asiat, mitä teette ja toivottavasti jatkat ja saat sen Hollywood-rahoituksen, mitä sä oot hakenut. Ja mä toivon, että tulee lisää ja erilaisia tällaisia juttuja, koska nämä on tärkeitä. Tuli sitten pelaajilta, faneilta, muuta, niin yhdessä vaan tätä pystyy luomaan eteenpäin. Kiitos siitä. Ja siis niin kuin, kiitos, mutta tosiaan munkin puolesta jo tässä vaiheessa sinänsä, että tämä ainakin... Ja tässä tulee joku viulujen saito ja isot kyynel. Tämä ainakin hetkeksi nyt viimeinen meitsin tekemä haastattelu tässä. Mutta on parempi näyttelijä kuin Ron Moss. Kiitos, tämä merkkaa. Mutta hei, mä haluan tässä vaiheessa sanoa sen, että osallistukaa, tulkaa mukaan tekemään, tämä on kiva tehdä. Olen tavannut paljon mukavia ihmisiä. Eikö opi tuntemaan niin me pelaajia ja taustoja ja muutkin ihan eri lailla kuin tekee on, tätä? On ja siis sehän tässä on mielestäni mukavinta, että niin tosi mukavia tyyppejä ja siis jotenkin tosi, mitä nyt sanoisin... Tämä on mukavia tyyppejä ja Miklu, jota voin haastaa. Niin, no, siis... Näytetään. Sitten näitä stand-up-komikoita. Joo. Minä sanoin, että se koko mun futisurakin oli ihan stand-up-komikkaa. Hirveällä verran. Mut joo, tosiaan niin tulkaa messiin. Ei tarvi osata yhtään mitään etukäteen, ei mekaan osata mitään. Siinä voi tehdä vaikka Furi Suraakin osa, mutta... Kysymys on vaan siitä, että haluaa tehdä ja niin edelleen. Niin taas sääli mun mielestä, jos tää kaatuisi nyt tähän. Mä oon samaa mieltä ja että toivottavasti jatkat ja toivottavasti te jatkatte ja tulee ihmisiä ja tekee näitä tällaisia asioita, koska kulttuuri nimenomaan, kun mä sanoin, ja nämä seura elää täällä. Siis että kun me katsotaan 100 vuoden päästä, niin nämä asiat elää jossain muodossa ja ne on ollut luomassa tätä hommia, että ne tapahtuu pienistä teoista, eikä pelkästään puheista, vaan nimenomaan tällaisista teoista, mitä tehdään. Että musta niin kuin selle, on helppo puhua seurasta ja muusta, mutta pienetkin asiat, oli ne kuinka hassuja tai
muuta tahansa, niin ne on ne, mistä tämä seura elää. Ja meillä on niin kuin fantastisia ihmisiä, meillä on Peltsiä, Pena Markkasta ja Ollista ja aikaisemmissa sukupuolissa useita muita ja tulevissa sukupuolissa monta, jotka on tehnyt asioita tämän eteen, nimenomaan tekoja ja ne elää ja sitä kautta meillä on kenttiä, meillä on Pääty TV:tä, meillä on pelaajia ja meillä on ihmiset, jotka haluaa kuulua seuraan. Aivan. Niin. No menikin sanattomasti, tämä oli saarnaosuus. Mutta mene sä nukkumaan vaikka, tässä on koko ikko virtti sulle, niin tutti suuhun. Ja... Kiitän ja kumaran. Kiitos. Nähdään katsomassa huomenna. Joo, tämä menee unille vai Pääty TV. Hei, kiittääkö? Kiitti, thanks. Ja hyvää syksyä. Ja... Joo. Ole. Hyviä loppupelejä kaikille meille. Joo, moi. Kuumat kaakaat vielä tuohon näin. Mä voinko nää näyttää? Ota tästä tälle, eikä lähde normaali työviikko. No. Ei täällä mitään muu kuin pitu viltialla ollut ja peukkuu. Viltti ketjussa. Viltti ketjussa.